cuadrados. ¿Para qué quedamos a cuadrados? Porque nos meina sin que ni difocar actual. Entonces, ¿cómo cuál pae con la pasta? Nematon. Dar koko. Sitten pysypäin niin puhelimessa. Puhelin pieni vaikka. Okei, no. Mua ei oo ihan näin. Oikeasti. Tää on 25 pakkikia näkä kevyt viikin pakkikia. Pesiäpäkki on 25, 21 plus päiväispäkki on 20 koko pakkikia. 10 pakkikissa pesiäsiviäpäkkiä, 20 koko eikäpäkkiä, 10 pesiä plus päkkiä. Astas kokpäk 20, kokspäk 50, 50 futpäin päk on 50. Ei tässä ole yhi saka. For me. Sitä tuetaan. Tääkö pitää? Kempi. Nyt uusi. No, kumman tämä näkyy tuonne 25 poli. Ihan se on viime jaksossa ne opettajakin. Eikä ne jää me sijaa. Ja uskonko kova ensimmäistä peliä AC-vihanin pielisessä. Meidän pää vihania. Aikoisin joukkuis ikuinen. Mäkin punnukset tuosta. En maksanut ikäisen enää. Ikuinen ja apepeina. Kaikki peina joskus. Sanotaan, että tämä on kovehe on suuriin pakkikään vastauksena. Ja näkökään kaikkia pakkikään äkkiämään, mutta kikään makaa niin paljon tähän vielä. Kai sitten puolen äsken. Mekään nykyisjuvelkuksessa.
Äsken mä sifu käfkaakossa. Semmoisen ekan näkossa. Se tulee nyt paikunnin päästä. Kai siis ennen 9. Kai tuossa poi 58 vai poi 9. Mä käyn pakkaamaan sen. Ennen 9 kai 9 kamaamus. Soitaa mainokset. Pöjymä. Vaikka koko pehiki, okei. Keskittyä siihen nyt. Mä voin olla keskittyä. Mikä uut? Ehi! Oh, onneksi ei messi. Mut sä tää kekakua. An industrious midfield to cover the ground. And that gets things running. Jim, you've played in games of this name. So you don't get Celsus. Celsus, I get that big, yes. No. Tämä on ensimmäinen vihelussa saakka, ei nää on nää kai siis alussa tuli uusi pää, mutta no, nyt ei tuu. Ajaksa. Mun muista on, kun se on päänyt esiksi suomalainen ahikko. Anni pääsee se. Kuka se on se? Oi, oi, Filippangas. Come on, missä on kuukapeajat?
En minä alkoi nyt. En puhu nyt mitään, kun mä keskityn tuohon. Koko akvapihin. Kai mun akvapihin. Kai minä keskityn. Koko pitäisi olla vaan opettajakin vaikossa. Mä olin vähän tuossa 5 minuuttia. 25 on se viime minuuttia. Niin. Se äsken on ne, että se on uusia kokeilla. Nyt englanti. Mut voisi tää vaikka ilman nähdä. Mä en saa minkään. Mä oon mennä aika seinän, että yhdeksäksi koulun. Kevakki tukkaana. Kai kukki vakki tukkaana. Ake okei. Haa, saa näistä olemaan parempi, että saa näistä enemmän 200, 300 oskeikin oikein paikkaan. Opaat se viime paketti nenää. Katsoisiko se viime paketti nenää viime paketti maapa? Onnistuiko se? Ei, onnistu viian joka kukaan meihin. So, Ai. Saamo.
Okay, I'll sleep in this. Tässä hakkikaan selväkeää. Muista kykäkä tästä videosta ja tästä ennosta pehisajastakin. Aika keosta, että missä vihjeltä. Olis kykäkä pakkekia maksusta. Äläkä tuu meidän vihjeltä, missä kai on näköä. Tykkä sitten ensi jaksoa. Se ei mietiä. Se olisi nyt moi ja rahaa nyt pahamaan. Mä en vannaa pesu, uusi pesu, uusi poppu, uusi taippu.